minun ja Jaakon Minecraft Let's Playn pariin. Osa 1 olisi tässä, että vaikealle. Ja sitten mikäs tää nimissä voi olla? Videotube. Eikö laita Videotube? Ai mä? Ei tude, kun tube. Videotube. Laitaks mä sen? Eikö mä teen tämän maailman? Ota porsalkku ja PvP pois. Joo. Eikä mitään istumijärjestelmää. Joo, toi. Eikä mitään teleportteja. Ei. Niitä ei käytetä. Hei, pystyykö, onks toi? Tuolla ylhäällä sitten, jos katsotte, että ei pysty näkemään, se on vatu. En mä tiedä. Nyt on huomattavasti parempi tää kuva. Nyt ainakin tekee kun mä kuvaan. Noniin, ei liitytä peli painamalla starttiin. Joo, ei tarvitsekaan sit invitea laittaa. Älkää sit ihmetelkö, jos tuolta kuuluu tuolta Jaakon puolelta, kun teette, jotain sellaista, että se on lintua joku laulaa. Missä sä oot? Missä sä oot? Mä oon Mä oon Saksia. Missä bonusakku? Mä hakkasin sä. Mitä siellä oli? Kaikkea krääsää. Anna mulle jotain. Mä annan sulle leivän. Työkaluja. Ei sieltä tullut työkaluja. Voi yksi. Mä otan sitä sitten. Ota siitä puutakin. Ja pystyt tekemään itse työkaluja siitä puusta. Vai tee puuhakku pelkästään. Okei. Tää on maailman huonoin spawni. Tänne ei pysty edes rakentamaan mitään kylää. Ei craftingteknä, ei pysty. No, nyt sitä kyllä poistaa viidakosreitti. Ota, näkyykö tässä kartassa? Liikutaan yhdessä. Mitä? Oliks mulla joku... Mä en häkkää. Toi pomppu näytti ihan, että se olisi ollut joku häkki. En mä häkkää. Jos sekin tää on mennyt salamun leikkarille ja sit siitä on se ei tarvi häkkäi. Mä näen ja mä tien ulos. Oikeesti viidakosta. Joo. Älä valehtele. Mäkin löysin. Se on suola. Ei Suola. on täällä lähellä semmonen toinenkin maasto. Sanoit, että tuu jo suola. Sanoinko? Tää video pakkasin katsoa, että tää on suola. Sanoinko? Se on suo. Eikä suola. Mitä hittoa? Blowdikke. Suola. Ei jumaa. Suola. Joo, suola. Se on suola. Suola. Mitä sä oot suola? En mä oo suola. Mä rakennan taloa tänne suon viereen. Suolan viereen. Toho. Tää on sekoiluvidi varmaan. Tää on tylsää tulla. Mä olisin halunnut teleportteriin. Tää on sun nopea. Ei teleporttia. Vai katsoja, te päätätte, tuleeko tähän teleportit käyttöön. Niin, te päätätte, tuleeko tähän teleportit käyttöön. Kun toi haluaisi teleportit niin kovin käyttöön, että jos menee
2 kommenttia sellainen, että tulee teleportit käyttöön, sit tulee teleportit käyttöön, sit jos tulee 2 kommenttia, että ei teleportteja, sitten ei tule teleportteja. Niin. Että se on teidän päätettävissä, että tuleeko tähän teleportti. Tulee 3 kommenttia, että teleportteri, niin sitten otetaan se. Mitä jos tulee? Jos vaikka tulee niinku 2 kommenttia, että ei teleportteja, jos tulee 3, että tuo teleportteja. Ei kun se on 2 kato. Jos tulee 2 teleportit, sitten kato, sit otetaan. Sitten jos tulee 2 ei teleportit, sitten ei oteta teleportteja. Sitten ne ei muutu ne asetukset sitten. Mä luulen, että ihmiset... Otetaan. Häh? Roservasit otetaan pakollisesti. Mut et sä sitä päätä otetaanko teleportit nyt tässä jutussa. Tässä maailmassa. Kun sen päättää katsojat. Sitä päätä mäkään, se teleportteja. Otetaanko käyttöön? Olen hakku ja kirves, hahaa! Mitä? Mä en tee sulla hakkua eikä kirvestä. Puuhakku. Mä en tee puuhakkujen kanssa. Älä tee puusta mitään. Kun mä hakkaan suoraan kiveä, sit saadaan kivityökalut jo heti alkuun. No hakkaa sä nyt. Vai kyllä mä haluan vähän sitä. Mun kivi. Ani mulla on 3. Mä hakkaan enemmän kuin uunikin tarvitsee. En mä jaksa hakata uudiin. Koska laiskuus. Mikä Jonne mökke? Ai, mä unohdin oman tekemän mökkiin. Mä olin että mikä Jonne? Jonne Aaron mökki. Sitten kivilapio, kivihakko, tyymiakka. Sitten mun ääni kuulostaa näistä tubevideoista. Tubevideoissa, YouTube-videoissa kuulostaa kuinka tyhmälle, että älkää välittäkö. Ei mun ääni ole oikeesti tollanen. Mä tapan meidän ruokaa. Ei tapa ruokaa, mutta tapan possuet saadaan ruokaa. Kesämeen ruokaa, lämmin. Mä tapan ruokaa. Joo. Miten sä tapat ruokaa? En mä tiedä. Sitä vähän minä. Miten sun No katsotaan muuten se videon pituus. Pituus 8 minuuttia. Ja tästä videosta tuli sitten taas tän pituinen video. Tällainen video. Että muistakaa. No seuraavassa tulee pidempi, vaikka 11 minuuttinen tai 12 tai 15. Niin. Nyt tälle videolle painakaa tätä nappia sieltä. Kun vette videosta vähän alas tätä peukkua. Ette saa painaa tätä. Alkaa painako. Painakaa vaan tätä peukkua. Sitten siitä painakaa tilaa nappia, jos ette ole vielä sitä tehnyt. Ja sitten siihen asti se olisi moi moi. Moi! Moi!